Ja terve taas ystävät, rakkaat Mighty Mosokis täällä jälleen. Ja tällä kertaa me vilkaistaan M41 Walker Bulldogia. Pitkästä aikaa teen taas tämän tyyppisen videon, mutta... Bulldog. On ollut oikeasti olemassa vaunu käytännössä ja kehityslinni tästä. Oli siis, ensin oli M5 Stuart. Sodan loppua kohe sitä pyrittiin parantamaan sitä Stuarttia, tuli Jaffe, ja sitten Jaffe, sitä kun kehiteltiin eteenpäin, niin ennen pitkiä päädyttiin Bulldogiin. No, mitä meillä on nyt siis tässä pelissä? 910 hitpointtia, joka on enemmän kuin T1:llä, SP-panserilla, mutta vähemmän kuin LTTB:llä. Ja tässä on nyt nämä, mitkä mulla on, siis tier-siskalaittainkit. Muitapa mulla ei olekaan. Tier-kaseja on sitten muut oikeastaan, ja vitosia, ja kolmosia, ja kakkosia näköjään sitten. Mutta, AMX40 ei sovellu tähän kategoriaan, mutta... Tää painaa 24,79 tonnia tällä meikäläisen setillä. Ja täällä on 550 heppainen moottori. Tarkoittaa, että painon ja voiman suhde on oikein hyvä 22,19. Ja no, tätä painovoimaisuushan kalpenee tietenkin LTTBn 30,46 verrattuna. Ja myös huonompi kuin T-Siten 1 23,24, mutta parempi kuin SP-Panzer SP1:llä. Mutta huippunopeudessa tämä on ihan huippuluokkaa 72,4 kilometriä tunnissa. Jälleen kerran parempi kuin Speepanzer, joka on oikeastaan jopa tuskallisen hidas aika ajoin. Nopeampi myös kuin LTTB, mutta LTTB ei ole mikään hidas myöskään 68 kilsaa tunnissa. Tämäkin kiihtyy vauhilla. T1 myös aika nopea 64,4 kilometriä tunnissa. Mutta Bulldog on siis nopeudessa kunkku tier 7. Kääntyminen rungossa 56 astetta per sekunti, se on muistaakseni kaikilla näillä varsin hyvä, paitsi Speedpanzerilla 44 astetta per sekunti. LTTPllä 48 ja T-Siten 1:llä 56, eli jenkit on ketterämpiä. No, panssarointi ei edes viitata. Katso, Bulldogilla ei ole mitään asiaa panssaripuolella yhtään. Torni kääntyy 50 astetta per sekunti, joka on oikein makoisa lukema, ja 400 metrin näkökenttä on erinomainen. 745 metrin signaalin kantama, niin kuin pitää jo olla. No, tykistöpuolelta kun katsotaan, niin Bulldogilla on periaatteessa kaksi tykkivaihtoehtoa. Mä sanon periaatteessa. Käytännössä kuitenkin. Olen todennut, että Bulldogilla kannattaa käyttää tätä autoloaderia. Ja mistä se mokoma johtuu? No, katsotaanpa tätä parasta tykkiä, 76mm M32 Late. Tulinopeus on lähestulkoon 14 laukoista per minuutti, 175 läpäisyä, 150 vahinkoa, 0,32 tarkkuus ja 1,9 sekuntien tähtäysaika. Tähtäysaika on erinomainen. Tarkkuus on menettelevä. Läpäisy, no, ihan jepa, sivulta päin käytännössä pitää kaikki kohdata kuitenkin, paitsi ihan heikomman panssaroidut. Ja DPM on hyvä. DPM on ihan hyvä. Mutta, ja itse tällä tykillä myös 10 astetta gandapressionia. Tällä autoloaderilla gandapressioni on 8 astetta, joka on edelleen hyvä. Mutta tämä on autoloader. Tällä on 10 ammusta lippaassa. Ammukset lähtevät 2 sekunnin välein, eli tarkoittaa, että 18 sekuntia ja lipas on tyhjä, ja sen jälkeen pitää ladata 36 sekuntia. Eli koko höskän lataus menee 36 sekuntiin, kun lippa on tyhjennys 18. Koska se ensimmäinen on jo piipussa, sitä ei tarvitse enää ladata siihen. Sama läpäisy, sama vahinko. Pikkuinen huonompi tarkkuus ja
pikkusen huonompi tähtäysaika ja painavampikin vielä. Eli periaatteessa kun miettii, että tämä autoloader heikentää pikkusen liikkuvuutta, tämä tähtää hitaammin, tämä on epätarkempi, tämä poistaa 200 gun depression ja tämän DPM:kin taitaa olla jopa huonompi. Niin miksi sä käyttäisit tätä? No, salaisuus piilee siinä, että tämä on 10 ammuksen autoloader. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä tekee keskimäärin lippaalla 1500 vahinkoa. Se tarkoittaa sitä, että mikä tahansa laittankki tulee vastaan, että pystytte tappamaan sen yhdellä lippaallisella. Ainut vastaava laittankki, jolla on autolounderi, pystyy samaan, taitaa olla AMX-1390. Yksikään muu laittankki ei pysty täydellä lippaallisella tuhoamaan kaikkia pelin laittankkeja. Tai voi tuhota siis laittankin riippumatta siitä, minkä tierinen se on. Speepanzerhan pystyy tuhoamaan alemman tierin laitit ja osan saman tierin laitteista, mutta kun se ei pysty tuhoamaan isomman tierin laitteja sillä yhdellä lippaallisella, niin siinä onkin se ero. Ja kun miettii, että 1500 HP:ta, millä kaikella on about 1500 HP:ta? Kaikilla tierkasin mediumilla käytännössä taitaa olla alle sen. En muista paljonko Panther 2 nyt oli. Mutta siis, okei, tässä katsotaan. Mediumit. Opik 416, 1200 HP:ta. Yksi lipas siis riittää. T69, 1350. Yksi lipas riittää. Periaatteessa on varaa kimmota yksi. Jos tulee siis keskimääräisiä rolleja. Mitäs T54, 1650. Periaatteessa jos tulee high rolleja paljon, niin pystyy yhdellä lippaalla T54-senkin hoitamaan, mutta käytännössä pitäisi tulla hairolle ja sen verran, että tulee yksi laukaus lisää damage-suhteessa, mutta siis Centurionilla 1450, yksi lipas periaatteessa riittää, jos ei tule hirveästi low-rolle. STA-1, 1450 myös. Eli tämä alkaa niin kun näyttää siltä, että Bulldogilla on aika pelottava tulivoima käytössä. Ja se on pelottava. Koska jos mietit, että tierkasi hevitänkkejä, esimerkiksi Tiger 2 ja IS-3 pystytte uhkaamaan niin kuin periaatteessa niin kuin aika kovastikin. Koska te pystytte klippaamaan ne. Mutta katsotaan se, miten se käytännössä toimii. Tän tykin kanssahan ei hyödytä käyttää tankanrammeria. Ja sitä ei saa tankanrammeria. Joten sen takia, että hän kannattaa laittaa Coder Optics näkökentän maksimoimiseksi. Vertical Stabilizer liikkuessa ampumisen parantamiseksi. Ei tarvitse pysyä paikallaan niin pitkään. Ja minkä takia ei Gunline Drive, koska Gunline Drive auttaa vasta, kun te olette pysähtyneet käytännössä. Ja Vertical Stabilizer auttaa silloin, kun te liikutte, niin te pääsette parempi ja teidän ei välttämättä tarvitse pysähtyä, koska käytätte vertical stabilizeria. Pystytte paremmin käyttämään hyödyksi sitä liikkuvuutta. Ja viimeinen slotti, no käytännössä mitään muuta ei enää tähän kannata laittaa kuin ilmastointi. Ellei periaatteessa halua käyttää Enhanced Torsion Bars 3 000 luokkaa, koska ne antaisi 20% lisää kestävyyttä noille teloille ja -50% poistosta damagesta, minkä otatte, kun esimerkiksi hyppäätte ilmaan ja laskeudutte teloille, niin otatte puolet vähemmän damagea. Periaatteessa tämäkin on ihan hyvä. Toinen kyllä, mikä periaatteessa on ihan hyvä, on Veth Amorak, koska Bulldogilla on heikko Amorakki. Tää ottaa Amorak-damagea kuin viimeistä päivää. Mutta meikäläinen on maksimoinut tykin latausajan käytännössä Improved Ventilationilla. Se parantaa liikkuvuutta ja ynnä muutakin, niin mikä ettei. Se on ykkösluokka, se on halpa. Miehistölle aloittakaa naamioinnista, sen jälkeen komentajalle Sixth Sense ja lataajalle Safe Stowage. Ja
Ampujalle snapshot ja kuljettajalle smooth ride yhdessä sama vaikutus kuin vertical stabilizerille. Eli maksimoidaan se, tai minimoidaan pysähtymisen tarve. Paitsi tietenkin, jos oikealla paikkaa pysähtyy, niin mikä ettei. Mutta käyn pikaisesti vertaamassa vielä yleisesti ottaen muihin Tier 7-vaunuihin ja vertaan pelkästään autoloadereihin. Tai ei verrata. No, katsotaan mihinkä verrataan. Joo, okei, verrataan siis. Nytten meillä on tässä kaikkein rönnimmäisenä on Bulldog autoloaderilla. Seuraavana on Bulldog ilman autoloaderia. AMX 13-5, Speerpanzer SP1C autoloaderilla ja T7-1. Joten, ihan ensimmäiseksi tästä nähdään, että Bulldogilla on kaikista surkein DPM autoloaderia käyttäen. Tällä siis autoloader Bulldogilla on surkein DPM kaikista. Myös Speerpanzerilla on parempi. 2.16. Mutta kuitenkin, mielenkiintoista nähdä sinänsä, koska mä olin aika varma, että Speerpanzerilla olisi ollut se kaikkein surkein. Läpäisy sen sijaan, no 13.5 viepi surkeimman tittelin siellä. Ja tässä 13.57 on vissiin vielä surkeampi, mutta se on premium, ei katsota sitä. Läpäisyhistoria on 175, Speerpanzerilla 180. LTTP:llähän on muistaakseni vielä parempi, mutta sillä ei autoloaderia, ei verrata siihen. Vahingossa, no, Bulldogit ja T7-1 käyttää semmoinen kaltaista tykkiä hyvinkin. Mikäs tämän tykin nimi olikaan? Ei kun T185 ja Bulldogilla on T91E5, no niin justiinsa. Mutta sama ammus käytössä kuitenkin, 175 läpäisy 150. Speerpanzerilla 240 vahinko, koska se käyttää 90 millistä tykkiä. No, tulinopeus on vähän irrelevant näillä merkityksetön, koska nämä on autoloadereita. Mutta latausaika lippaassa 34,52 sekuntia, tämä on siis 100% miehistöllä. 13.5 totta kai lataa nopeammin, silloin vain 6 ammusta per lipas. Ja tosin tämän tykin status on muutenkin huonoimmasta päästä tyyliin näiltä kaikilta, että sietääkin kompensoida jollakin. Täällä 13.5 lataa kyllä sen verrattain nopeasti, myönnettäköön se sille. Saksa totta kai lataa myös nopeammin, mutta hitaammin 13.5. Ja 3 laukausta on vain lippaassa, mutta 90 millinen tykki. Ja T1 lataa yhtä nopeasti kuin Bulldog kuin Speerpanzer, mutta 6 laukasta on lippassa. Ja meidän Bulldog ilman autoloaderia 4 sekuntia jokaisen lauksen välissä, mutta muistakaa, että täysin ladattu autoloader Bulldog ampuu 2 kertaa nopeammin. Niin kauan kunnes ammukset loppuu totta kai. Ammusten nopeudessa onkin sitten iso semmoinen mielenkiintoinen juttu, että koska nämä käyttää normaalisti APCR-ammuksia, nämä Bulldogit ja T7-1, niin näiden ammusten lähtönopeus on hurja 1219. Näillä on tosiaan APCR, normaali kuti ja premiumina on sitten Heat, joka ei ole kyllä hirveän hyvä. Mutta 13.5 on myös aika kova lähtönopeus ja sen normikuti on AP. Saksalla on kerrassaan surkeat 630 metriä per sekunti. Se on aivan jäätävän huono. Tosi huono ampua liikkuvia kohteita. Mutta sitten kun mennään weapon handlingiin, niin totta kai Bulldog ilman autolonria on ihan ehdoton kingi siellä. Tähtäysajassa, tarkkuudessa ja kun torni kääntyy, niin se tähtäysrinki ei levahda hirveästi. Se on aivan ylivoimainen ykkönen siellä. Toisena tulee sitten Bulldog autoloaderilla ja T7-1 ovat tähtäysajassa, sitten 13.75 ja sitten Speerpanzer. Tarkkuudessa 13.75 Bulldog ilman autoloaderia ja Speerpanzer kyllä viepi tarkkuudessa sitä. Ja sitten tulee T7-1 ja viimeiseksi Bulldog autoloaderilla, mutta tarkkuudessa ei ole hirveän isoja eroja näillä kyllä. Että 13.75 vetää kyllä
kyllä selkeästi niin kuin eroa siinä, mutta käytännössä nämä ei ole snaippereita kuitenkaan. Näitä on päästävä lähelle joka tapauksessa, että nämä pystyy läpäisemään näiden tykeillä. Riippuu tietenkin vähän ketä ammutaan. Dispersionit, bulldogit viepi niissä, koska jenkkien tää, kun ajavat, niin se dispersioni on aika hyvä näillä. Se ei levahda hirveästi, paitsi bulldogilla, millä on autoloader, jos se kääntää tornia. Sillä levahtaa kyllä aika paljon. Mutta pitää nyt jonkinnäköinen huono puoli olla tuossa autoloaderissa muukin kuin se pitkä latausaika. Mutta ei se ole kyllä hirveän hyvä millään muullakaan näistä autoloaderista. Päätä sitten T1, se on ihan jees. Elevationit ja depressionit. No, niin kuin sanoin, 8 astetta autoloaderilla on depressioni. Ilman autoloaderia se olisi 10, eli joustavuus tulisi sieltä totta kai. Kolmitus siitä pitää olla surkeet 6, T1, 7, B-panzerilla myös 10, mielenkiintoista. Liikkuvuus. No, bulldoghan on siis, bulldog on todella nopea vaunu, eihän siinä ole sen kummempaa. Molemmat bulldogit viepi kaikessa paitsi painojavoiman suhteessa, joka tulee kompensoitua näköisen maastoliikkuvuustatsissa, jotka on erinomaiset itse asiassa näillä. Eli nämä ei paljon maastosta piittaa, olisi mikä tahaa. Toinen kuin Spear Panzer, joka on ihan niin kuin fucked verrattuna bulldogkeihin, mutta no, erityisesti pehmeällä. Panssari ei edes viiti katsoa sitä, ja siinäpä se oikeastaan onkin ne tärkeimmät. No niin, sitten brym vaan, lähdetään liikkeelle. Ensimmäinen matsi on parasta, mitä bulldogilla tulette näkemään. Bulldogi, vaikka on tiersiska vaunu, bulldog ei ole tiersiska matsi, vaan tiersiska vaunu, niin tällä on samanlainen battle tier kuin on tierkasi mediumilla. Joten pitäkää mielessä semmoinen pikku asia, kun tätä katsotte, että bulldog ei tule ikinä kohtamaan pelkästään tierseiskavaunuja. Tai jos tulee, niin se johtuu siitä, että se on tierkasi matsi, missä se on. Koska jos bulldog on matsissa, missä ei ole muita kuin tierseiskoja, niin bulldog on se tierkasivaunu sillä. Älkää kysykö, siis näin keksi näitä päästä, niin näin se vaan menee. Ja siinä on CDC. Mä pystyisin klippaamaan sen, tosin nyt kävi jo vaikeaksi, koska ammuin yhden ohi, mutta edelleen pystyn. Lopulla ammuksilla 1350 keskimäärin. No ja ite lähin just oikein. Siinä ja ohi. Okei, no nyt se klippaaminen on aika vaikeaksi. Tästä ei oo, mun ei enää kannattais edes olla tässä, mun kannattais pikkuhiljaa lähteä poikkeen ja ammun taas ohi ja yllätys, ensimmäinen osuma ja ammo rack. Ja ja siellä kautta puukin jo ja joo, ehkä sitä nyt lähetään menemään täältä. Ja ladataan kohdeska uusiksi. Totta kai. Minua sihtaamaan sieltä, älkäähän sihdatko minua sieltä. Joten, selvittiin hengissä, mutta menettiin heti first aid kit ja repair kit. Ja ladataan. Tässä kohtaa, kun mä lataan vielä, niin mä taisin käydä pikaisen katsomassa skypeä. Kyllä, no niin, nyt mä oon taas elossa. Ja olenkin mukavasti melkein ladannut, niin tuosta OI. No, get wrecked, se oli ammorack. Ei tosta kulmasta ei pysty läpäiseen. IS-3stakaan ei kyllä oikeastaan pysty. Paitsi jos sun sen torniin, sinne kattoon sitä tornia. Niin kuin huomaatte, tähtäisenkin pullahtaa aika paljon, kun käännän tätä tornia sitten enemmän kuin käännän. Noniin. Träkätty ja vahinkoa tehty. Se karkas torniin. Periaatteessa mun olisi kannattanut ampua toisella T29 kohti. Mutta en ampunut. Elikkä
No kohtuu tehokas lipas ottaen huomioon se ammarak. Nyt mä tarvitsen katsoa taas kypeä. Kyllä, nyt mä katson taas kypeä. No, ei se mitään. Ehkä ei ihmetellä sitä miksi minä pysähdyn tuolla lailla oudosti outoihin paikkoihin. Mutta mä olen taas ladannut. Ja tää ei oo hirveen hyviä kutia ampua. Koska en mä IS-3 en läpäise tältä niinku mitenkään. Mutta maataloustraktori 2.5 onkin jo toinen juttu. Ja tässä Bulldog onkin tässä erityisen hyvä. Toisten laittajankkien tappaminen. Ja se saattoi kuolla. 4 patia jäljellä. Mitäs näille tehtäis? Ouch, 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 ouch. 112 ampumaan sivulta. Estäpäin tulee osuma. Kuka perhana on sieltä ampua? Aaral V39 träkätty. IS-kulun ei pysty ampumaan mua. Mulla ei riitä elevationi tässä nyt tällä hetkellä. Ei kun näkis näyttää, että se meni yli. En mä tiedä. Oli miten hyvä. Niin, sieltä se löytyy. Ja arve 39 kuulikin jo siihen. Mulla on 101 HP, elikkä mä oon one-shotti kaikelle. GV Panther otetaan mielellään pois. Tilanne on 9-7. 10-8. Kahden vaunun ero. Yritetään pitää se mielellään tai mieluusti jopa parantaa. Mutta mä oon tehnyt 2 tappoa tässä ja tämmösen määrän vahinkoa mitä ei tiedetä vielä. Katsotaan, sieltä tulee Jumbo Sherman. Sillä on aika kova panssari. Suoraan tornin etuosahan se piti karata. Ja se ei edes mennyt sinne päin. Okei, no. 5 patia jäljellä. Mitäpä näille tehdä? Helkät. No. Tässä nyt ei oo hirveesti vähän, että tuo helkät pitää ottaa pois tästä. Ei lähelläkään. Easy. Ja nyt sitten, kuka on seuraava uhrini? Ja mä tainnut mennä mieluummin. Mä menen tänne, joo. Tämähän on parempi paikka. 4 vihollista jäljellä. TVPV. Tai jotain sinne päin, mikä onkaan. TVP tai vittu perkele. Sitä ei spotattu edes kertaakaan. Jumbo Sherman tiedetään osapuille, missä on. Super Pershing tiedetään, missä on. Ja IS-3 tiedetään, missä on. Mä yritän päästä nyt flänkkäämään täältä näitä Super Pershingiä ja Jumbo Shermania. Totta kai olisi ihan kiva se TVP, mikä onkaan nyt, saada tähtäimeen. No niin, mutta ei sitä näy kuin pikkusen tornista. Fuck my life. Ohi, totta kai. Ohi, totta kai. Ja nyt sitä ei näy, totta kai. Siellä on tuo, siellä on tuo. Mut spotattiin, ei ole hyvä. Ohi, totta kai. Please. Kimposin. No niin. Meistä kimmottiin. Ja siellä on TVPVTU. Jaffe yllätti sen. Olisi hyvä kyllä saada siihen edes yksi osuma. Tai sitten ei ainuttakaan, on tietenkin myös se toinen vaihtoehto. No mutta TVP:lle tuli muuta tekemistä, se lähti jahtaamaan Jaffeitä. Ja nyt mä otan tästä niinku kaiken irti. Otan toi Jumbo poikkeen, se on yksi vihollinen vähemmän. Tilanne 12-11, mulla on nyt 4 tappoa. Ja nyt jos katsotte mun ammusloadouttia, niin
näyttää siltä, että ei niitä 10 sirpaletta kannata pitää tässä mukana. Tosin kovin useasti ei joudu tämmöiseen tilanteeseen. Että ei vaan niinku ole mitään niinku muuta mahdollisuutta kuin tehdä, vaan tämä makee jatkuvasti. Että voin spoilata sen verran, että meidän prototyyppi T3 on Super Piercing Rheinmetall Porsche tai IS3 ei ollut ykkösenä näillä maagessa, eli yksikään meidän tiedokas ei ollut ykkösenä näillä maagessa. IS3 Crashes sopii mulle. Jos toi T28 protti nyt vain pysyisi hengissä 33 HP:ta, mutta tietäähän sen Super Piercingin, ne ampuu aika useasti kultaa pelkästään. Siltään pari läksiäislahjaa ja tilanne. Nyt pitää ottaa huomioon muuten, mikä on pelimoodi tässä. Pelimoodina on Assault ja me ollaan puolustava joukkue. Ei meidän tarvitse tappaa kaikkia vihollisia. Joten Bulldogin nopeus. Nopeus tulee tässä hyödyksi, koska karkuu. No, Jaffeekin on tietenkin vielä elossa, että ei meillä ole mitään hätää tässä. Ja ne ei saa meitä kiinni, ne ei kerki käpätä, vaikka ne yrittää käpätä, vaikka se on se TVP, koska se ei tunnu nyt ihan olevan niin kartalla, että mitä sen kannattaisi tehdä. Sen olisi ehdottomasti kannattanut yrittää jahdata mua. Jonkin verran ainakin, mutta käppääminen ei hyödytä vaan mitään. Aikaa on enää 5 sekuntia. 4, 3, 2, 1, 0. Käppi vasta alle puolen välin. Ei mitään mahdollisuuksia siis enää. Joten tästä vahtista voitaisiin käydä katsomassa lopputulokset, koska meidän tierkasihevit ei varsinaisesti, tai tierkasivaunut ylipäätään, eivät varsinaisesti loistaneet tehokkuudellaan. No, sieltä 48705 kredittiä, 5682 XP:tä oli kaksinkertaiset, ja vissiin on jotakin modifiereita vielä päällä siihen. 223 avustettua vahinkoa, 2838 tehtyä vahinkoa. 4 tappoa, 1264 base XP:tä, muistaakseni ykkösluokan masteripadke. Kyllä. Tai oliko peräti kakkosluokka, en nyt muista, mutta olen saanut sen aikaisemmin kuitenkin. Kiitos HVG tästä updateista, minkä olet onnistuneesti suorittanut. Ja niin kuin voidaan katsoa, tuplasti enemmän base expertä kuin kukaan meidän tiimistä. Tämä on 2133 vahinkoa. Mitäs? T3 on 138, Rheinmetall Porsche 587, IS3 1372, no niin. Mitäs vastapuolen? Vastapuolen Super Piercing sai kyllä paljon damagea tehtyä, 4220 ja 6 tappoa. Ja 1459 base XP:tä itse asiassa vielä Steel Bolt Topgun Icon Liber siellä, että juu. Se sai vähän kovemman saldo aikaiseksi vielä Base XP:ssä, jos oli vielä häviävällä puolella, mutta ei se mitään. Hyvä hälle. Ja itse asiassa, joo kyllä, täällä on pakko olla joku XP modifier, ei mitenkään, ei tule tästä tämä kertaa 25 000. Joo, mutta anyway, mennään katsomaan vielä toinen matsi. Tässä toisessa matissa ollaan sitten vähän semmoisessa niin kuin tutummassa ympäristössä niin sanotusti. Elikkä aika useasti joudutte kohtaamaan tier 10 vaunuja Bulldogilla ja ylipäätään tier 7 laiteilla ajaessa. Ja se siinä mielessä ainut asetelma, minkä se muuttaa, on se, että vastapuolella on paljon on näkökentät paljon isommat kuin mitä on tier 8. Elikkä sut on helpompi spotata. Ja on todennäköisesti erittäin vaikea läpäistä myös niitä kohteita, mitä näkyy.
Joten... katsotaanpas, mitä tässä pystytään tekemään. Pompataan puskaan, hiop! Oi, käsijarrulla pusikkoon. Melkein tullaan spotautuksi, mutta ei tulla. Davis kävi ammun... Okei, periaatteessa kun miettii, että se ei ollut paras ratkaisu, koska mut nähtiin, mutta... tässä ei ole artia. Ja se, että okei, nyt se tähtää mua, mutta siinähän tähtää. Jos minä olen sen mielestä niin kuin suurin uhka. Mitä sille on? Niin antaa palaa vaan. Iskulman ei olekaan siinä, missä voisi kuvitella. Teistiska Heavy on siinä, mutta se ei spotannut mua. Se ei spotannut mua. Minä spottasin sen. Joten, katsotaanhan. En löyä sen siluettia. Siellä on Bulldogia, ST1. Vähän hankalia laukoksia noihin Bulldogiin, mutta huu. Pikkusen eteenpäin pitää ajaa. Noin, nyt riittää Gundepression Waffentraker E-sataa sen torni. Aivan varmalla tässä. Ja erityisesti, jos ei se oikeasti aio reagoida mitenkään tähän. Ui, se meni ohi. Niin, mä sain tosta paljon ilmasta damakea ilman, että mut spotattiin. Mä ammuin tier 10 vaunua nyt tässä. Elikkä se on 20% lisää XP:tä. Joten... tai 20% enemmän XP:tä siitä tehdystä vahingosta, minkä siihen tein. Kuin mitä jos olisi ollut tier 8 vaunu. Tai siis 7 vaunu. Lataillaan uudestaan. Ja... tässä. Tämän takia Sixthense on erittäin tärkeä skilli olla. Tiedätte milloin spotat. Ootte spotattuna, jos ootte spotattuna, niin todennäköisesti lähette liikkeelle saman tien. Mutta Bulldog, mä tiedän, että se on niin kaukana, että se ei pysty minua spottaamaan, vaikka mä ammunkin. Tosin mun mahdollisuudet osua siihen on hyvin pienet, ja jos se T5 hyvin sattuu tulemaan esille, niin mä spottaan sen kuitenkin. Ja siinähän se. Siinähän se. Jotain, haluaisiko se jutella? Jäädä siihen juttu sille vähäksi aikaa. Mä en pysty grippaamaan sitä. Okei, mulla ei ole edes täyttä grippiä, mutta... vaikka mulla olisi täys grippi, niin en mä sitä pystyisi grippaamaan ilman amrakkia tai tulipaloa. Meillä on nyt ikävästi väkeä. Ja, wow, Patchet OP Armor, please nerf. Sen tosta kulmassa, vaikka Patchetillä ei paksu olekaan se etupanssari, mutta... koska mä en pysty overmatchaamaan sitä, niin tosta kulmasta ei pysty läpäisemään, mutta mä yritinkin asua torniin. Ei voi mitään. T5 Heavy ei tähtää minua, joten tähdätään rauhassa, träkätään se, ammutaan kahdesti, se tähtää minua. Mennään pois esiltura, mun on olla tässä esillä. Jop. Nyt ollaan vähän vittumaan lähinnäsi. Mä olen kuitenkin vain light tank. No nyt se on mun träkkäämänä siinä, niin mä sain kunnon avustukset muistaakseni tosta. Ellei joku suorittanut uutta träkkäästä, mutta kerkesin saamaan vielä pikkusen lisää vahinkoa sieltä. Ja se oli taas oikein hyvää XP:tä mulle. Light tankit on oikein hyviä tämmöisessä kentässä kuin Prohorovka esimerkiksi. Jos taas kaupunkikenttä, niin ei varmasti olisi tullut mitään Bulldogilla pelluista tierkempimatsissa. Taas sanotaan, se on erittäin haastava olosuhde. Ja nyt mäellä on enää M46 Patton. Ja tässä sieltä, joo, se on se tier 9 versio vieläpä, siis ei Patton KR. Mutta mä pystyn klippaamaan sen nyt helposti, koska se ei täysissä HP:ssa. Se todennäköisesti ei olisi saanut muuhun yhtään enempää laukausta, ellei se olisi päässyt cooldownia sieltä mätkyttelemään vapaasti. Mä olin valmis ottamaan sen yhden osuman, se ei ollut niin vakava juttu. Mä oon ampunut 2 kutia, mä pidän nämä loput, koska mulla ei mitään syytä ampua näitä vielä. Tai siis ladata uudestaan, turha käyttää 3 sekuntia siihen.
saadaan tehtyä 300 vahinkoa enemmän keskimäärin. Niin. Siinä Waffentrager E-100, niin jos olisin mennyt rohkeasti vaan, niin olisin saanut sen tapettua, mutta se onnistuu näinkin. Bulldog, auto aim. Periaatteessa ei paras mahdollinen kohde ollut, siinä kävi tuuriakin pikkusen. IS-3A, ammutaan pari kertaa. Todetaan, että nyt on oikea hetki ladata. Ladata lipas. Vihollisia on kolme jäljellä, Maus, E-7-bitonen ja IS-3A ja kaikki ovat tuolla toisella puolen kenttä, että nyt mulla on hyvä hetki lähteä liikkeelle, jos haluan saada vielä yhtään avustettua vahinkoa tai varsinaista vahinkoa tehtyä. Maussia en pysty läpäisemään, mun on turha edes haaveilla siitä. E-7-bitonen sivulta päin, joo, ja IS-3 sivulta ja takaa, mikä ettei. Siellä on E-7-bitonen. Obi-Jolo-Kenobi, selvä. Mennään katsomaan, miten se IS-3 tekee. Siinähän se. Nousuuko ylös? Ei nouse ylös. Se träkkäs, mutta ei tehnyt vahinkoa. Ja sitten haetaankin viimeisiä rippeitä. Mä oon syömään tosiaan pystyy jos vahingoittamaan. Ihan turha edes yrittää ampua sitä. Mutta E-7 onkin toinen juttu, jos vaan suinkin siihen voisi keritä, niin mutta ei siihen voi keritä. Joten. Ja siitä hyötyistä, että minä ansaitsin ensimmäisen Mark of Excellencein Bulldogille. 33 000 kredittiä ja 3999 tuplattuna XP:tä, oli jotakin modifiereita jälleen kerran siellä. 2851 avustettua vahinkoa, katsotaan T57 Heavyin, kyllä, 1403 avustettua vahinkoa. Se oli oikein tuntuva. Ja päälle siihen 2189 damagea, yksi tappo ja 1313 base XP:tä edelleen ykkösluokka. Mutta okei, mähän on jo ei sanonut tän kyllä, että ei sen puoleen. Ei sen puoleen niinku hirveesti, mutta jos ei pysty damagea tekemään, niin silloin spatataan. Ja träkätään. Semmosta on Bulldogin elämä jopa saattaa olla semmoista. Bulldog ehdottomasti jää mun talliin. Bulldog on oikein hyvä vaunu. Vaunu ja oikeastaan niin en mä tiedä mitä tältä vaunulta voi vaatia hirveesti enempää. Tässä on niinku kaikki hyvän laittajankin ominaisuudet ja tää on omanlaisensa vaunu. Ja tätä voi pelata kahdella eri tyylillä, autoloadilla tai ilman. Elikkä varsin monipuolinen vaunu siis myös kaiken lisäksi. Joten oikein hyvä. Tässä erittäin hyvä vaunuhan. Tää oli aikanaan OP-vaunu. Tän sitä ei-autoloader-tykkiä kutsuttiin aikanaan Doom Pickle -tykiksi, koska sen tulinopeus oli kovempi kuin mitä se nyt on. Sen, tämän Bulldogin nämä tähtäysringin levähukset oli aikanaan paljon parempia, eli siis niinku, nämä oli jopa lähempänä OP:tä. Että, ja tätä oli tosi vaikea E-100 myös silloin aikana, mutta nykyään se on onneksi helpompaa, että minun kaltaisi niin Nobo pystyy siihen, ja tässä meillä on kaikki. Tällä kertaa myönnähdään ensi kerralla.